Kari on 70-vuotias yleislääketieteen erikoislääkäri, joka vammautui tapaturmassa vuonna 2000. Oman avustajan ohella hänen arkeaan ja myös viikonloppujaan helpottavat Mesimarjan kotihoitopalvelut. Oli kotitapaturma, jossa putosin ja tuli selkäydinvamma. Aluksi täydellinen nelirajahalvaus ja sitten kuntoutuksella 2 vuoden aikana niin kädet alkoi palautua. Niin kuin avustaminen vaan tämmöisissä päivittäisissä toiminnoissa, niin kuin pukemisessa, suihkussa käynnissä. Nämä on se viikonlopun käyntien niin kuin pääsisältö. Ja sitten varsinaisesti hoidollisia juttuja, mulla on tämä painehaava, joka on krooninen, joka on 5 vuotta ja mulla on ollut. Se vaatii sitten jo ammattitaitoa ja se on siinä niin kuin mitataan aika paljon sitä hoidon tasoa. Niin, mielestäni se on tärkeää, että se hoidon jatkuvuus, että samat hoitajat kävisivät useimmiten, koska se on aika työlästä selittää aina yksityiskohtaisesti näitä pieniä asioita kerrallaan. Se oli yksi lisäkriteeri tietenkin tässä. Mä tiesin, että heillä ei ole tämmöistä rumpaa, niin kuin heiltä sujuu se homma, että sai hyvin joustavaa tämä hoitajien vaihtaminen ja aikojen vaihtaminen ja kaikki tämmöiset. Tiesin, että heillä on se ammattitaito ja saivat hyviä hoitajia sitoutumaan tähän työhön. Semmoinen pieni yritys on ketterä ja joustava. Siinä tietysti ne 2 ihan pääasiallista. Hoidon jatkuvuus ja ammattitaito, jos 2 tekijää niin ottaa sen.